Meidän takana on Turun Park Hotel. Tää on yli 100 vuotta vanha ja huhujen mukaan täällä on kummittelija ja myös mulle on jo kummitellut täällä. Siitä lisää myöhemmin. Me siis ollaan tänä yönä yötä tuolla ja katsotaan, että pitääkö nämä huut paikkaansa. Okei, sir, madam. Hei, onko meillä ihan päädymmäinen? Joo. Oh my god, meillä on toi. Oh shit. Seinä. Okei. Joo, tää on kyllä erilainen. Meillä on tiikeri. Mä näen peilistä. Ei se mitään. Toi peili tossa sängyn päällä. Scary. Mutta tää on kyllä hieno. Tää on kyllä hieno. Ja toi on suoraan Stranger Thingsista. Okei. Tää on Entä kyllä vessa? gorgeous. Tää on pelottava. Oh my garden. Tää on se, kun tulee yöllä pissaili ja tuolla istuu joku. Joo. Ennätkö syöllä pissaa? Okei. Haamujahtiin ei voi lähteä tyhjin vatsoin. Ja tää... Meidän kuvaaja saa ihan just potkut, se vaan kaatuilee tässä kesken kuvauksen. Mut niin, täällä Park Hotellissa ei ole ravintolaa, niin me voit testaa sitä. Niin me ajateltiin testaa niinku tämmönen palvelu kuin Volt. Että tää on vissiin niinku tosi suosittu. Voltitetaan ruokaa ja sit kun ruuat tulee, niin me kerrotaan teille vähän historiaa ja ketkä täällä kummittelee. Ja että mitä Helmille, mä oon se kuvaaja, että mitä Helmillä on tapahtunut täällä, kun Helmi on ollut nuori. Tää haisee vähän pierulle. Siis mörsky piereskeli autossa niin pahoja pieruja. Se oli hyvä alkumasta, koska mä olin eka. Pierasitko sä vai haiseeko tää vaan paskaa? Sillä ei oo, se on mörsky pieras. Joo, niin tosiaan mä olin Tetissä täällä. Tai tarkkaan ottaen taksvärkkipäivänä tyyliin. Eli about tasan 10 vuotta sitten. Oikeesti tasan, koska eikö taksvärkkipäivä oo 4? 4. Se, että mennään 9 päiväksi töihin. Siis yläkoulussa olin. Aa. Niin kuin about 2014. Mitä 4. ei ole 10 vuotta? Totta, 4 ollaan 10. Joo. Joo. Anyways, sorry. Niin me oltiin mun kaverin kanssa täällä. Sitten me imuroitiin niinku noita huoneita. Ja se mun muisti tästä vähän katkoilee, koska just tästä on niinku 10 vuotta aikaa. Niin me imuroitiin huoneita. Ja sit se jossain huoneessa, niin se telkkari meni silleen lumisateella vaan päälle. Sitten me oltiin silleen, what's going on? Ja sitten me käytiin sammuttaa se, sit se kaukosäädin oli vaan jossain pöydällä, siellä ei ollut ketään muut kuin mä ja se mun kaveri. Ja sit se vaan yhtäkkiä meni uudelleen silleen lumisateella päällä, sit me oltiin silleen, what's going on? Sitten me mentiin vielä sammuttaa se. Me lähdettiin pois sieltä huoneesta. Sitten me oltiin just laittaa sitä ovea kiinni, että se oli silleen ihan vähän raolaa enää. Sitten me alettiin taas kuulee sitä telkkarin, että tiiäks mikä siitä tulee, kun siinä on sitä lumisadetta. Että se vaan koko ajan teki tuon uudelleen ja uudelleen. Toi on vähän creepy. Joo, sit me oltiin ihan... Tää talo siis rakennettiin 1902. Tää rakennettiin yksityishuvilaksi John Edward Eagerille. Ja tähän väliin ehkä kerrotaan, että se kummittelee täällä. Joo, se kummittelee täällä. Eli siis se, kenen huvilaksi tää rakennettiin. Ja täällä siis, jos sä et oo kattonut meidän aikaisempaa videoa, missä me oltiin Tampereen semmosessa kummitushotellissa, niin siellä me löydettiin semmonen kirja, missä kerrotaan kaikki Suomen kummittelevat hotellit. Niin tää hotelli oli siinä. Ja me otettiin kuvia niistä sivuista, missä kerrottiin tästä hotellista. Ja siinä kerrottiin just tosta, mikä se nimi oli. John Edward Eageristä. Ja Eageristä, että hänellä on siis musta lierihattu ja joku tumma viitta. Ja sitä näkyy täällä. Että se on niinku henkenä. Täällä on henkiä, mitä tiedetään, että täällä on. Niin on just se Edward. Eli jos näkyy hattua ja viittaa, niin se on se. Sitten täällä on joku naishenki. Sen olemus on lempeän tanakka. Ja sillä on talousmamsellin myssy. Sitten toinen mieshenki. Tää tulee pelottaa sua vähän. Sillä on kaulaan asti napitettu tumma sotilasasu. Siis mä näin yksi päivä tommosen sotilasasusen kummituksen 2 viikkoa sitten. Sitä täällä sanotaan myös, että täällä on tosi paljon lamput ja valot sattuu ja syttyy ja sammuu itsestään. Ja täällä on käynyt niinku kaikki tarkastajat ja kaikki, että mikä täällä on, että miksi täällä palaa lamput niin usein, miksi ne sammuu ja syttyy, mut ei ole selvinnyt mitään. Ja sitten, koska täällä on ennen ollut tossa vieressä niinku talli, niin sit välillä öisin kuuluu kavioiden ääntä. 3. kerroksen käytävillä on kuultu lykättävän kovaäänisiä tarjoilukärryjä keskellä yötä, vaikka sellaisia ei kerroksissa ole. Ja käytävillä on lisäksi koko lattiamatto, joka vaimentaa myös mahdolliset matkalakkujen
joka vaimentaa myös mahdolliset matkalaukkujen vetoäänet. Salin kunniapaikalle on nostettu ensimmäisten asukkaiden, eli ton Jan Edward Igerin ja sen vaimon Janeten muotokuvat. Onkohan ne, mitä mä kuvasin? Niin mä mietin heti, kun me tultiin, että onkohan ne. Toivottavasti mä en heti ärsyttänyt niitä, kun mä tulin. Joku oli jättänyt Google-arvioon tämmösen aika pelottavan arvioinnin. Tämmönen positiivinen armahdus. Hotellissa haisee home heti kun pääoven aukaisee. Huone oli nuhjuinen, tapetit irtoili, huonekalut huoltoa tai vaihtoa vailla, sohva niin täynnä likalaikkia, että inhotti istua siinä. Kylpyhuone oli sitten luku sinänsä, lattialämmitys täysillä, hyvä yritys homeenhajun piilottamiselle. Kaakelit niin homeessa, ettei tehnyt mieli edes suihkussa käydä. Suosittelen isoa remonttia kosteusvaurioiden poistamiseksi. Vaikka joku voi tykätä tällaisesta vanhojen taveroiden sekamelskasta, voisi tämänkin tehdä tyylillä. Kun kaikki näyttää nuhruiselta ja vähän puolikuntoiselta, niin itsellä tulee ennemmin mieleen, että lopun alku on alkanut tässä talossa. Harmi. Musta tuntuu, että Susanne ei tarkoittanut harmi muuta palautetta. Iiris on ollut tätä mieltä 7 kuukautta sitten. En ole koskaan käynyt yhtä homeisessa talossa. Pistävä homeenhaju ulottui ulos saakka ja kylppärissä oli mustaa homepilkkua. Suurin osa näkemästäni henkilökunnasta oireili homeen takia. Olivat tukkoisia ja niistivät nenää. Toivottavasti ymmärtävät sulkea koko hotellin pian, sillä se on todellinen terveysriski asiakkaille ja varsinkin henkilökunnalle. Ja siis mulla on ihan hemohomeallergia ja mulla ei ole tullut vielä mitään. Niin katsotaan aamulla. Ja tarkkaillaan Respan työntekijöitä. Joo, se ei ainakaan vielä niiskuttanut. Ei, mä en ainakaan huomannut. Okei. Me mennään autolle hakemaan vaatteita meidän fotoshootiin. Ei, mut näytä tää. Tää oli meidän siellä aikaisemmassa hotellissa, meidän broidi. No, niin oli. Mut niin, tää mua siis pelottaa, koska kun mä näin sen kummituksen 2 viikkoa sitten, niin se oli siis just tämmöisessä sotilasasussa. Ja oliko sillä vyö? En mä muista. Mun mielestä sillä oli se tää juttu. Okei, koska siis tossa kirjassa toi joku tommonen. Koska tossa kirjassa siis sanottiin, että sillä ei oo vyötä. Joo. Niin se mua pelottaa, koska mä ajattelin eka, että se on yksi niinku mun sukulainen. Ja koska siis mun serkku oli nähnyt sen saman, niin mä ajattelin, että se oli se meidän sukulainen. Mutta nyt mua pelottaa, että mitä jos se olikin niinku joku täältä ja se tuli silleen, että älä tuu tänne. Okei. Voittiin kuvia ja sitten toi ihana Respo-työntekijä päästi meitä sviittiin, että me saatais täällä kivempiä kuvia, niin me voidaan näyttää teille. Me voidaan aloittaa itse asiassa tämän hotellin kiertäminen täältä sviitistä, koska tää on sairas. Tässä on master bedroom. Siis kattokaa tuota sänkyä ensinnäkin. Tää on sairas. On muuten pitsiä. Toi on hieno. Sitten tämmöstä. Ja tossa oli musta kissa. Joo. Tossa mustan kissan paksut posket. Ja tää kaappi on jotenkin hieno, kun tossa on karvaa. Niin. Tekeekö mieli go back in? Maila lähtee nytte. Maija eka kerta, kun ajaa autolla, niin sitä vähän jännittää. Ja sen me ollaan tässä ohjaamassa, ettei se vahingossa osu noihin seiniin tai muihin autoihin. Mieti, Maija on 26 ja tää on silti sille jännittävä juttu. Ja Maija! Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Hyvä Maija, sä pystyt siihen. Se ei muista missä on pakki. Joo. Hyvä Maija. Joo. No niin. Moikka. Sitten tuohon se kolina ja kissan maukaisu ääni. Täällä tulee aina semmonen antiikkinen bling, kun hissi on perillä. Ja siis tässä on meidän nää house tour vaatteet. Ja? Tommoset. Tää on 3. kerros. Täällä on pari huonetta. Onks tää se lobby? Mikä lobby? Hetkinen, mikä on se lobbybaar? Se on ihan alhaalla. Ai se, missä me oltiin? Niin. Eli täällä on tämmönen viispöydä. Joo, sit täällä on tommonen hyllykkö, missä on kaikki juttui. Jonkun pipo. Sitten tuolla on joku huone. 401. Epäilyttävää, että mikä se on, koska meidät vietiin sviittiin. Ja se sviitti oli alhaalla. Ja miksi sviitti ei ole ylhäällä? Mä oletin, että se on täällä. Mä olisin nähnyt jonkun hassun varjon menemään tosta, mutta ehkä mä kovittelen. Mua pelottelee. Oikeesti? Mua ei vielä. Okei, nyt mua vähän pelottelee, kun mä aloin katsoa, että tuossa on pieni peili. Tuolla on tommonen joku paloporras käytävä. Toi pelottelee. Mua säälittelee. Mua säälittelee ja pelottelee. Sitten täällä on sohvia.
Tässä on takka. Yksi iso pelottavuusaspekti on just se, että kun kaikkialla on tommosia pikkupeilejä, ja kun sanottiin, että se oli näkynyt peilissä. Tässä lukee 1902. Eli tää on ihan uusi toi pölökky tossa. Eiku siis ihan uusi. 121 vuotta vanha. Siis. Okay. Mutta siis toi on hyvä pointti, että täällä on ihan sikana peilejä. Okei, eniten mä oikeesti pelottelee se, kun mä näin sen sotilaskummituksen, että mitä jos se olikin täältä joku. Koska niillä oli just tommoset asut. Ja sit mä oon silleen, Eli siis se tapahtui niin, pari viikkoa sitten. Mä heräsin yöllä. Sitten oli pimeät, niin sit mä katsoin silleen, että ihan kun mun sängyn päädys niin seisoisi joku mies. Sitten mä katsoin tälleen tarkemmin, mä näin niin ihan selkeästi, se ei ollut yhtään somea tai mitään, niin siinä seisoisi joku silleen vähän yli 30 miessotilas. Ja sit mä olin silleen, what? Sitten mä olin tälleen käynyt ottaa mun puhelimen, niin kuin, että mä osoitan salamaa, sitten mä osoitin sitä tälleen salamalla, niin siinä ei näkynyt mitään. Ja eikö sä sanonut, että se yritti ehkä sanoa jotain? Niin, tai niin kuin, ei silleen sano niin kuin puhuu, mutta silleen, niin kuin, että sillä olisi ollut joku viesti tai jotain. Mutta joo, sit mä vielä silleen, mä mietin eka, että unihalvaus, mutta sit mä pystyin heti liikkuu. Niin ja mä nousin silleen vielä, että mä pystyin mitään ääntäkin, että mä nousin näin, niin kuin, että mä pidin ääntä. Niin en mä tiedä. Mutta joo, that was scary. Mä oon kuvitellut, että se oli yksi meidän sukulainen. Mut sitten ehkä se ei ollutkaan. Mut mulla tuli kans mieleen se, kun me oltiin viimeksi siellä Mannerheim paikassa. Niin. Ja siellähän kävi, eiks niinku niin. Siinä oliko siinä sotilaita paljon? Et entä jos sä otit sieltä mukaan jonkun? Oli sielläkin, joo. Joo. Niin. Tai sit siellä majakkapaikassa, missä me käytiin Santunkaan, oli kans. Niin todennäköisesti sä oot ottanut jonkun mukaan. Tuollakin on peili. Tuossa on peili. Meidän sukulainen. Mäkin toivon. Se olisi jotenkin turvallisempaa. Jotenkin älä. Enkö? Ei. Nyt mä alkoi pelottelee. No, mua pelottelee. Joo. Älä! Kuuliko sitä? En. Kuului semmoinen niinku napautus meidän takaa. Se varmaan, että se ei ollut, kun mun kengät teki näin. Ei. Se kuului meidän takaa. Älä jaksa. Pitäisikö meidän katsoa tuolta vielä? Ei. We gotta go. Joo, I'm really scared. Mulla tuli nyt semmoinen olo, että mitä jos se kummitus oli silleen, että mun ei kuulu tulla tänne. Mut oisinko niinku mäkin esim. Saanut siitä sit jotain merkkejä? En mä tiedä. Ja oisko se ollut enemmän niinku... Tai kun mulla ei ole mitenkään silleen... Mua pelottelee, että mulla ei ole silleen negatiivinen energia. Kun mulla on vähän semmonen. Ai on. Joo. Mennään pois tästä käytävästä, mä alkan pelottelee. Tää on tää meidän huonekerros. Tuossa on ne omistajat, eli toi on ilmeisesti se, ketä kummittelee täällä. Toi ja... Tuolla on vissiin se lierihattu ja se viitta. Ja toi on se vaimo. Slay. Tää on tosi pieni hotelli. Että on vaan se aulakerros, mistä me tultiin. Ja sit nää Kekkoset. Niin. Nää 2 kerrosta. Nyt meidän pitää vaan niinku legit kuunnella, että kuuluuko jotain koputuksia tai jotain. Ton mä kuulin. Joo. Mut mä mietin, kun mä aikaisemmin siis kuulin tosta ovesta kans hetken päästä, kun se oli mennyt kiinni, niin jotain. Niin mä testaan, että onko se toi smart lock. Joo. Joo, se oli smart lock. Tota mä säikähin. Peili. Oikeesti nää peilit, mä vihaan peilejä. Ja sit pahin on tossa meidän sängyn yläpuolella. No niin. Varmaan tossa on peili. Ja sit toi Stranger Things kello. Oh my god, saadaanko me unta tänä yönä? En mä tiedä. Mulla on oikeesti nyt semmonen outo olo. Mulla ei yleensä ole niinku tämmönen. Että mulla on semmonen joo täällä kummittelu, mutta ei semmonen huono. Mutta nyt mulla on vähän semmonen I shouldn't be here. Oikeesti? Joo, vähän. Mulla tulee se, kun me puhutaan tästä. Niin, mä en tiedä, ajatteleeko niin. sen vaitella. Kun musta tuntuu, että mulla tulee se sen takia, koska me ajatellaan tätä nyt. Ja sit kun jotenkin tässä on liikaa yhdistelmiä, koska mulla on jo kummitellut täällä. Mitä jos muhun tuli silloin joku attachment niin kuin 10 vuotta sitten, ja sit me ollaan puhuttu siitä, että me tullaan tänne, niin sit se tuli sille, että älä tuu tänne enää. Mut sanoiko se, että älä tuu tänne enää? Ei. Mut sulla tuli semmoinen olo, että se tarkoitti sitä? Ei. Mä vaan yritän yhdistellä, että mitä se olisi yrittänyt sanoa. Niin. Totta. Joo. Joo. Joo, no mulla on vähän kakkahätä. No me kakal. Joo.
Voinko mä ottaa nämä korvaritkin pois? Et haittaako teitä katsoja, jos teillä ei ole korkokenkiä? Mä siis otin jo. Tai siis te ette sais nähdä tota. Joo. Musta tuntuu, että ne ei ole nähnyt meitä ennen näin niinku... Epäjuhlavasti. Joo. Niin, nyt on aika näyttää meidän oikeat kasvomme. Helmi menee esim. Kakalle. Naiset kakkaa myös. Mä oon oikeesti näin lyhyt. Kattokaa! I'm actually this small and tiny. Comment if you think that's little surprising. Okei. Me mennään nyt tekemään iltarutiinit. Ja sitten... Mä unohdin, että meillä oli tommonen moment, että me vaan selattiin puhelimia ja mä unohdin, että mä pelottiin. Joo, mä vähän tein sen takia, koska sit mäkin unohdin. Mut joo, sit me yritetään mennä nukkumaan, mutta meidän pitää eka peittää kaikki tuolit ja peittää toi peili. Ja se, että tällä peilillä on verhot, niin se on jotenkin ekstra epäilyttävää. Laitetaanko ne verhot? Tekeekö se asiasta pahemman? Laitetaan. That's scary, mutta sit me varmaan yritetään mennä nukkuun. Mutta mä tiedän jo, että mä herään yöllä. Niin kuin mulla ei ole kysymystäkään asiasta. Silleen, että tossa on joku. Mä en edes tiedä. Sit vaan herättää toisen. Niin. Ja täällä hotellissa ei varmaan ole muita, niin jos kiljasee, niin sit ne on heti silleen noi kiljuutuu al. Niin. Koska oot sä nähnyt, tai ei mä näin sen yhden miehen, kenellä oli koira. Niin, muita täällä ei ole ollut. Niin täällä on ehkä yksi vieras meidän lisäksi. Joo, varmaan vaan alkaa huutaa legit. Joo. Meidän huone on niin silleen girls room. Niinku, katso tää kaaosta. Noi rintsikat tuolla tuolin nojalla viettää. Oh my god. Juu. Niin good luck meillä sit huomenna kaivaa kaikki jostain tuolta sängyltä ja kaikkea. Wow. Gorgeous. Okka, me kerrotaan teille, jos yöllä tapahtuu jotain. Hyvää yötä. Näettekö te mut vieläkin? Ei varmaan. Okei. Okay. Eikö nyt näkee? No niin, moikka! Nyt ei avaa enää silmiä. Huomenta. Siis mä nukuin niin huonosti. Oikeesti? Mä nukahdin vasta joskus niinku 4 maiskunnolla. Joo. Oho. Joo. En mä tiedä miksi, ei mua niinku silleen pelottanut, mutta jotenkin vaan. Mua kerran pelotti. Mä heräsin joskus. Mä en uskaltanut avaa silmiä enkä mun puhelinta. Mutta mä heräsin ja sit mä olin ihan pelottaa. Mut sit mä nukahin. Joo, mulla oli moderni perhe päällä, niin sit mua ei pelottanut. Tommosta. Joo. Tommosta. On kartspirtsua, on munavoita. Tommosta. Niin siis Maija yöllä. Niin Mä olin kysymässä, että miten Joo. No siis testari meni päälle 2 kertaa. Ja me sammutettiin se. Ja sit se kellojutka. Ja sehän ei oo muuten soinut kertaakaan. Niin se soi. Se söi. Okei, me lähdetään nyt pois. Joo. Niin conclusion, meille ei suoraan kummitellut. Me laitetaan tohon loppuun, jos jossain kuvassa on kummitus. Joo, mut me selvittiin. Toivotaan, että me ei otettu täältä ketään mukaan. Niinku, ketä ei kuulu ottaa mukaan. Niin. Joo. Skrr, heippa!